Hanna Pirinen, mikä on tärkein asia, mitä hankinta-asiantuntijan tulisi muistaa, kun aamulla herää töihin? Ensimmäisenä kun silmät aukeaa, niin kyllähän se on tultava kirkkaana mieleen se, että kuuntelet sitä tilaajaa ja tärkeintä on ymmärtää se tarve, mikä sillä tilaajalla on. Ja pyrkiä välillä vaikka vielä haastamaankin sitä tilaajaa, että vieläkö saisi tarkennettua tarkemmin, mitä te tarvitte just nyt tässä hankinnassa. Että me osataan kuvata se oikein ja saadaan oikea lopputulos. Eli suomeksi sanottuna sun ammatissa tarvitsee empatiaa ja tämmöisiä vähän kuin parisuhdeohjeita. Kyllä, ilman muuta. Tämä on niin kuin ammatillinen parisuhde tavallaan. Kyllä, näin on. Tosi olet vaan myös terapeuttina ja toteuttajana, että sinä olet vähän niin kuin Pappi ja poliisi. Hyvä. Siinä on teille vinkkiä. Eikä niin, että teidän alalla nyt on muuten tällä hetkellä aika moni kuhina, että ilmeisesti tarve olisi teidän kaltaisia ammattilaisia, että niin kuin, riippumatta miten hankintalaki menee eteenpäin, niin todennäköisesti tulee olemaan kova tarve hankinta-alan osaajista. Kyllä. Eli nyt, tervetuloa alalle. Ja empatiahan oppii lukemalla romaaneja, eli nyt sitten kesällä täytyy lukea kovasti romaaneja, jotta pystyy olemaan yhä parempi hankintaosaaja. Kyllä, siellä riippumattomassa. Suosittelen koivun katveeseen. Ja myös talvella voi lukea kirjoja, eikö vaan, että sen... Kyllä, se on helppo joka. Tässä nyt sen ammatillisen opetuksen rinnalla siis oppikaa empatiaa, tulee mahdollisimman hyviä hankintaosaajia, kuten sanoin. Kyllä. Kiitos. Kiitos.